Okei, Vermon Tallinmäen vihje taas 70. keskiviikkona Toto 65 lähtöihin. Eli nyt on vielä bonuskierrokset, eli tulee vähän voittajapeliä lisää fyrkkaa, että kannattaa pelata myös voittajaa 65 lisäksi. Ja ensimmäinen Toto 65 kohde on ravintola Siipiveikot lähtö. Eli lämminveristen 65 000 ryhmä, niin tähän ehkä ykkössuosikiksi laitan kuitenkin numero 3 Zatopek Hos. Teki Turussa jäätävän esityksen, tehnyt hyviä esityksiä, kylläkin ailahtelee välillä, mutta Mika Fors tarkkana rattaalla ja uskon, että voittaa tämän lähdön. Totta kai pitää huomioida numero 6 Jaguar Point Tari Moilanen ja numero 7 Global Option Erkki-Pekka Mäkinen. Tässä on monta hyvää hevosta, hyvin menneitä hevosia, tasaisia, mutta mä uskon, että nämä kolme taistelee voitosta. Ja Toto 65 toinen kohde on Naisten ilta lähtö, eli nuorten sarja 2015 Suomen hevosille. Tähän mä heitä heti yllätykseksi numero 1 Hetviina Jukka Torvinen. Kotiraa Ivar Holmlundin hevonen on saanut hyvän paikan, yllätys valmis tästä. Nuoria tasaisia hevosia paljon tässä, ei tiedä kuka voittaa. Myös tässä on numero 8 Hurman kukka, Ari Moilanen, kotiradan hevonen, Sirpa Tiehaaran valmentava, ihan pystyvä hevonen. Nyt on muutama lähtö mennyt pieleen, mutta kyllä kohta voittaa ravilähdön. Ja veikkaa vielä tähän sitten, että numero 9 Tuurin Toivo Henri Bolström on vaarallinen. Et näillä kolmella mennään tässä lähdössä. Ja Toto 65 kolmes kohde on Karanor Oy, pitkä lähtö jälleen kerran. Tähän mulla on ykkössuosikki numero 1 Carlos Haik, Arto Laaksonen. Vaikka on pitkä matka, hyvä paikka, vahva hevonen, voi johtaa lähdöstä maaliin. Hyviä juoksuja tekee numero 8 Lucky Line Crocs ja Harri Koivunen. Voltti lähtö, pitkä matka, pieni arvotus, mutta hevonen on elämänsä kunnossa, pitää laittaa lapulle. Ja myös numero 3 Bleonyt, Ivar Holmlundin valmentama ja Jukka Torvisen kuskaama, on erittäin vaarallinen juoksurata. 20 heti pääsee hyvin iskuasemiin ja erittäin vaarallinen tähän lähtöön. Vahva hevonen, mikä yllättää kohta. Toto 65 neljäs kohde on kylmäveristen Valtra Sisusarja. Siinä on yksi ylitse muiden, numero 9 välähdys Ville Korjus. Jos tähän haluaa, niin pitää kaikki muut laittaa, koska jos välähdys pettää, niin vaikea sanoa kukaan toinen. Numerolla 3 syytinkin kotiradan Pertti Puikkosen valmentama hevonen tekee hyviä esityksiä, vähän epävarma, varmaan kohtapuolin yllättää ja pärjää. Mutta laiton yhden varman ja laitan sen tälle kierrokselle välähdyksen. Ja Toto 65 kohde, Veljekset Valsteen oppilasliiga, miittinkin lähtö. Nämä on aina mielenkiintoisia nämä oppilasliigalähdöt, koska näistä tulee välillä yllätyksiä aika paljonkin. Ja niin myös tämä on aika tasainen lähtö. Mä paan tähän ykkössuosikiksi numerolla 2 Samuel Sisu Jukka Torvinen. Ja numero 3 Cupido Birdland, Olli Koivunen on vaarallinen. Ja numero 8 Rowhill Boss ja Ilkka Nurmonen. Näillä kolmella mä uskon, että selvitään tämä lähtö. Ja Toto 65 viimeinen kohde, eli kuudes kohde Fortum Porsehoveri lähtö. Lämminveriselle 39 000 ryhmä. Erittäin mielenkiintoinen lähtö tämäkin, tasaisia hevosia. Mun ykkössuosikki numero 6, Holiday Horse Antti Teivainen, nopea tartista, voi johtaa lähdöstä maaliin. Hienossa kunnossa numero 4, viimeksi tauolta Amarotte Scoop voitti Lahdessa, Jyrki Tammimetsä, hyvä pärjää hevonen, aina totosijoilla melkein. Ja erittäin hienosti mennyt ja purttaa kovaa, kun saa hyvän juoksun numero 10 Blendi Or ja Jonni Länsimäki. Eiköhän näillä mennä. Naisten iltaa, paljon hyviä lähtöjä. Ei muuta kuin äijätkin tänne raveihin naisten iltaa ravintolaa viettämään ja pelaamaan hyviä tasaisia pelilähtöjä. Tervetuloa Vermoon.